Hyvää päivää ja tervetuloa taas luennolle. Kuten aikaisemmillakin kerroilla, mä nauhoitan tämän sitten ja jossain vaiheessa näitä sitten julkaisen editoituna. Mutta tosiaan työotsikolla Antiikki läntisen kulttuurin perusta ja 3 tuommoista toteamusta: välittäjä, uudistaja, rakentaja. Tarkoitan näillä sitä, että jos me katsotaan antiikin kulttuurien merkitystä tämän päivän näkökulmasta, niin se on toisaalta tämmöinen kulttuurivaikutteiden välittäjä. Kreikkalainen sivilisaatio rakentui huomattavasti vanhempien sivilisaatioiden vaikutuspiirissä, eli ennen kaikkea Egypti ja sitten Lähi-idän alueet ja monet sellaiset asiat, mitkä me on myöhemmille ajoille välittynyt, antiikin maailmasta on sellaisia, jotka on oikeastaan suodatusta sieltä Lähi-idän korkeakulttuureista tai Egyptistä. Toisaalta sitten se vuorovaikutus jatkuu vuosisatojen ajan läpi kreikkalaisen hellenistisen kauden ja sinne roomalaiselle ajalle. Toisaalta sitten uudistaja siinä mielessä, että kreikkalaiset nimenomaan rakensi sen olemassa olevan tradition varaan, kehitti uutta ja kehitti sitä pitemmälle. Eli jos me kreikkalaisia omia lähteitä ruvetaan katsomaan, niin he tiedosti sen, että se starttipiste tulee muualta. Eli esimerkiksi he tiesi, että tähtitiede ja matematiikka tulee sieltä Mesopotamian suunnalta, ja itse asiassa kreikkalaiset aika pitkään meni nimenomaan sinne opiskelemaan astrologiaa, jota ei voi erottaa siis tähtitieteestä tuossa vaiheessa. Ja semmoinen mesopotamialainen kulttuurilaina, mitä sieltä nyt on vaikka kreikkalaisten kautta meille tullut, niin on tämä niin kreikkalaisten kuin roomalaistenkin näkökulmasta ja vähän kummallinen systeemi, jossa kellonkierto tai siis päivä ja yö jaetaan 12 hetkeen tai tuntiin. Miksi ympyrässä on 360 astetta, miksi tunnissa 60 minuuttia. Nämä on siis mesopotamialaisen ajanmittaamisen ja matematiikan juttuja sieltä. Toisaalta sitten rakensivat sitten niin roomalaiset kuin kreikkalaisetkin ihan uutta, ja näistä tulee sillä se perusta oikeastaan, mihin se rakentuu. Tämä on niin laaja aihe, että mä tein tässä karsintaa ihan suoraan, että mitä näkökulmia tulee. Et en mene tässä tuonne tarujen ja myyttien maailmaan, ja merkittävyydestä huolimatta en tule sivulausetta enempää toteamaan antiikin kirjallisuudesta ja siihen kytköksissä olevassa teatterista ja niin edelleen. Eli joitakin juttuja jättänyt tästä ihan tarkoituksella sitten pois. Mutta jos me ruvetaan tätä aihetta sitten nyt lähestymään ja mietitään tätä, että miten se on läpitunkeva vaikutus. Sitähän on sanottu, että tämä antiikin maailma yhdessä kristinuskon kanssa luo tämmöisen läntisen eurooppalaisen kulttuurin perustan. Mutta tämäkin on sillä vähän semmoista kristinuskon jalustalle nostamista, koska kristinuskohan on antiikin kulttuurien tuotos mitä enimmässä määrin. Toki sitten, jos ruvetaan sitä katsoa sitä vaikutusta, niin kyllähän se nousee niin ratkaisevaksi Euroopan historiassa, että sen voi erillään laskea siihen, jos katsot, että mikä on kristillistä vaikutusta, mikä sitten ikään kuin sitä pakanallista tai ei-kristillistä kreikkalais-roomalaisen kulttuurin vaikutusta, niin siinä mielessä se ansaitsee ihan paikkansa erillisenä, mutta käytännössähän se kristinuskokin on roomalaisen kulttuurin ja kreikkalaisen kulttuurin piirissä syntynyt. Ja sitten jos me katsotaan tätä päivää ja ympärille, niin me ei tarvitse tästä tilasta poistua, kun me ollaan paikassa, jossa me nähdään omin silmin sen kreikkalaisen kulttuurin vaikutus. Jos me napattaisiin sieltä 2500 vuoden takaa joku tyyppi tähän näin tilaa ja katsoisi tämmöinen pieni paikka muuta, niin tämä olisi niin kuin Odeion tai teatteri tai tämmöinen runojen esityksen puhumiseen ja muuhun tarkoitettu paikka, missä myös niin kuin runoilijat esiintyi, puhujat esiintyi. Joissakin pienemmillä kaupungeilla, missä ei ollut niin kuin erityisiä tiloja, niin saattoi olla kansankokousta ja päätösten teon paikka ja niin edelleen. Siis tämä auditorio on hyvä esimerkki sellaista palanen sellaista arkkitehtuuria, mikä on niin kuin ihan silminnähen tunnistettavaa
palanen nykymaailmaa, joka on silminnähen tunnistettava sieltä yli 2000 vuoden takaa. Tässä on kuvassa seuraavassa, taas menee tähän pienen tappeluun tämän kanssa, en tiedä mikä tässä on tämä ongelma, pahoittelut. Tuossa on Pompejin pieni teatteri, joka on tai Odeion, itse asiassa sitäkään ei ole ihan varma. Ne oli rakennusteknisesti, niille ei välttämättä niin paljon eroja ollut, että me pystyttäisiin sanoa, että mikä oli mikä, vai oliko ne monenkäyttöjä, niin kuin esimerkinomaisesti nyt tässä nyt tällainen, missä sen niin kuin voi vertailla hyvin. Mutta jos me esitetään se kysymys, että miten tähän nyt päästään, että tämä voidaan kuttua kreikkalais-roomalaista kulttuuria peruskiveksi, niin tehdään muutama toteamus tähän alkuun. Mutta välikommenttina semmoinen, että nyt tämän esityksen mä olen vähän laatinut sillä, että tämä on pikkasen niin pirstaleinen johtuen teemoista, niin mielellään heti vaan kun on kysymyksiä, niin kysymyksiä, koska nyt mulla on tässä eri näkökulmia, niin tässä niin kuin mennään vähän poukkoilemalla väistämättä sitten, niin kysyttävää jos tulee, niin heti vaan kysymyksiä. Mutta lähtökohta tässä että tämä antiikin kreikkalainen korkeakulttuuri, niin se ei ole ensimmäinen eurooppalaiseksi katsottavissa oleva korkeakulttuuri. Minolaiset, Kreetan siis vanha sivilisaatio on vanhempi, mutta tämä kreikkalainen korkeakulttuuri on ensimmäinen tämmöinen eurooppalainen korkeakulttuuri, joka niin kuin kestää vertailun oman aikakautensa muiden korkeakulttuurien kanssa. Että jos me katsotaan niin kuin Euraasian mannerta ja sen lähipiiriä, niin siellä on huomattavasti vanhempia, huomattavasti kehittyneempiä korkeakulttuureita Intian niemimaalla, Itä-Aasiassa, Lähi-Itä erityisesti siinä niin kuin tämä Mesopotamian, Eufrat-Tigrisjokien alue, mutta myöskin Anatolia, itäinen Turkki, Keski-Turkin alueet ja Egypti tietysti. Niin kuin Egypti sellaisena niin kuin jatkuvana sivilisaationa hän käsittämättömän vanha, että jos me katsotaan sitä kreikkalaista kukoistuskautta noin 2500 vuotta sitten, milloin se katsotaan, että se persialaissotien aikaan niin kuin alkaa, tai persialaissotien jälkeen siis, niin siitä vielä 2500 vuotta voidaan mennä niin kuin taaksepäin, niin vieläkin sitä egyptiläistä korkeakulttuuria piisaa, ja Egypti sinänsä on vielä sitten vähän vanhempikin siihen. Mutta on ensimmäinen tämmöinen niin kuin eurooppalainen korkeakulttuuri, joka nousee niiden kaikkein kehittyneimpien joukkoon. Ja toisaalta sitten, kun katsotaan sen kreikkalaisen korkeakulttuurin niin kuin jatkumoa, no siinä sitten seuraa hellenistinen kausi, mikä siis alkaa Aleksanterin suuren valtakaudesta ja valloituksista idässä. Näitä seuraa sitten roomalaiset. Niin tämä Rooman imperiumi puolestaan on sitten ensimmäinen tällainen eurooppalainen pitkäkestoinen suurvalta. Tämä makedonialaisten valtakunta, joka ulottuu siis Kreikan niemimaalta hyvin lähelle nyky-Kiinan rajaa ja sinne nykyisen Pakistanin alueelle, niin sehän on semmoinen niin kuin välähys noin niin kuin valtakuntien historiassa. Se hajoaa hyvin nopeasti koko joukkoon valtioita, mutta se kreikkalainen vaikutus toki idässä jatkuu ja ne yhteydet ei sinänsä siihen valtakunnan hajoamiseen katke. Mutta tämä Roomasta tulee pitkäkestoinen suurvalta ja se on vuosisatoja sitten tällainen yksi maailman merkittävimmistä valtakunnista ja siitä suurvalta-aikaa käytännössä kestää semmoinen 500 vuotta. Ja jos me niin kun tätä antiikin kulttuuria aikakautta katsotaan, jos me aloitetaan sieltä, niin kreikkalaisen niin kun, kukoistusajan ajalta siitä ehkä persialaissodat siis päättyy 480-luvulla ennen ajanlaskun alkua. Se voi että vähän aikaisemmasta sieltä voidaan napata, että se alkaa olla se kreikkalainen korkeakulttuuri erittäin kehittynyttä. Ja siitä jos me jatketaan sinne niin kuin myöhäisantiikkiin ja Rooman suurvalta-aikaan, Rooman hajoamiseen, mutta josta sitten Bysantti jatkaa, niin siinä on sellainen 1000 vuotta, jolloin niin kuin tätä perustaa sillä niin kuin rakennetaan. Ja tämä osaltaan selittää sitten sitä vaikuttavuutta, että se aikakausi on niin pitkä. Ja toki sitten, jos me sitä antiikkia ruvetaan niin ajallisesti määrittelemään, niin se on vähän toinen. Mutta että siinä on tämän kreikkalaisen korkeakulttuurin
kukoistuskaudesta sinne Rooman ja jälkeen sitten Byzantin niin kuin suurvalta-aikaan, niin se on sellainen 1000 vuoden ajanjakso, joka osaltaan selittää sitä vaikutuksen syvyyttä. Ja voidaankin sanoa, että siellä niin kuin kehittyy tämä länsimaisen kulttuurin niin kuin rakentuminen. Läntinen Roomahan germanisoituu, se alkaa jo myöhäisantiikin aikaan 300-400-luvulla germanin vaikutus kasvamaan voimakkaasti, mutta kun Länsi-Rooma 476 romahtaa, barbaaripäällikkö Odovacar kruunauttaa itsensä niin Italian kuninkaaksi, syrjäyttää viimeisen Rooman keisarin, niin tämä vaikka niin kuin sinänsä valtiollinen historia katkee, niin sitä kulttuurista katkosta ei tule. Läntinen valtio pirstoutuu, teknologia ja moni asia niin kuin taantuu, lukutaito on yhä harvempia juttu, mutta se perintö jatkuu siellä. Siinä on 2 perussyytä. Ensinnäkin kirkko. Se on sellainen niin kuin tuleva katolinen kirkko, on semmoinen roomalaisen sivilisaatio linnake siinä varhaiskeskiajalta sydänkeskiajalle, ja toisaalta sitten nämä germaanivaltiot, mitä siellä niin kuin nousee, niin nekin on myöskin sen vanhan tradition niin jatkajia. Nyt en muista mikä näistä 400-luvun alun germaanipäälliköistä se oli, mutta totesin, että ei kukaan roomalainen halua tulla barbaariksi, vaan barbaarit haluaa tulla roomalaisiksi. Se oli joku näistä 400-luvun päälliköistä, jotka uhkasi tuota Rooman valtakuntaa. Ja toisaalta sitten siinä tämä ajallinen juttu, antiikin niin kuin määrittelyt, niin voi tehdä monellakin tapaa, mutta tuossa on tämmöinen lukiohistorian homma, että jos me katsotaan siitä, että milloin se kreikkalainen kulttuuri alkaa niin kuin muodostumaan tunnistettavan kreikkalaisena, niin se on siinä 1000-luvun jälkeen, siis vuosisatoihin siellä nyt ei vielä ole niin kuin mitään erityisen mainittamisen arvosta, ja 500-luvulla sitten tulee se siirtymä, jonka aikana mitä perusteluita nyt voi ja halutaankaan käyttää, niin lännessä kuin idässäkin aletaan siirtymään sieltä antiikin ajasta keskiajalle. Rooman myyttinen perustaminen, Länsi-Rooman tuho, no siitä me saadaan toinen ajoitus, tai tämä kreikkalainen vaikutus. Tämä Kreikan kukoistusaika, minkä hellenistinen aika katsotaan päättyväksi 27 ennen ajanlaskun alkua, niin se on se vuosi, jolloin Rooman sisällissota huipentuu siihen, että Octavianus, Julius Caesarin testamentissa adoptoima sotapäällikkö voittaa sisällissodassa Marcus Antoniuksen ja Kleopatran, ja Egypti viimeisenä Välimeren piirin ei-roomalaisten valtaamana valtiona liitetään sitten Roomaan, ja olemaan, josten Egypti on myöskin viimeinen hellenistinen valtio. Siihen mennessä Rooma on niellyt ne kaikki läntisen alueen kreikkalaisperäiset valtiot. Siellä kaukana idässä sitten vielä hetken aikaa sinnittelee Baktrian suunnalla tämmöinen kreikkalais-baktrialainen valtio, eli nykyisen Afganistanin, Intian, Pakistanin sektorilla siellä, mutta siellä nyt se on lähinnä yläluokkaa ja kolikoissa ja tällaisissa näkyy se kreikkalaisuus. Mutta sitten tosiaan tämä Rooman valtakunnan piiri siirtyy sinne keskiajalle 500-600-luvulla ja Lähi-idässä sitten saadaan semmoinen dramaattinen loppu vanhalle aikakaudelle, kun nämä Muhammedia seuraavat kalifit aloittaa valloitukset ja tämä Rashidun kalifaatti lyö sitten Persian valtakunnan, vallottaa sen kokonaisuudessaan, siihen päättyi zarathustralaisen Persian tarina ja Persian tarina sitten pariksi sadaksi vuodeksi ja vallottaa Byzantilta niitä alueita. Ja nyt tässä nyt seuraavaksi nimenomaan, mikä se perspektiivi on, niin tavallaan katson sitä, että mikä siellä on tämä niin kuin antiikin aikakauden ne vaikutukset sitten myöhemmässä. Mutta tämä seuraavat sivilisaatiot, mikä on se kristitty ja katolilaisiksi muuttuva länsi, ortodoksinen itä, islamilainen Pohjois-Afrikka ja Lähi-itä, jotka toki kaikki on alkuvaiheessa enemmistön tai jotain muuta kuin niin läntisiä itäisiä kristittyjä tai muslimeita, niin ne rakentuu sen klassisen sivilisaation pohjalle. Mä en tässä esittelemässä en rupea sitä islamilaisen maailman hommaa käsittelemään tämän enempää, mutta sielläkin niin kuin näkyy kreikkalainen filosofia, persialainen hallintokulttuuri, lainsäädäntö,
ja nämä on se, minkä pohjalle se rakentuu, ripaus sitten sitä Roomaa sitten se sijassa. Mutta seuraavaksi mä vilkaistaan vähän tätä vaikutteiden välittymisen näkökulmasta muutaman kartan kautta tätä hommaa. Ja tässä ensimmäisenä mennäänkin sitten 600-luvulle ennen ajanlaskun alkua, jossa vaiheessa kreikkalainen sivilisaatio ei vielä kovin kummonen ole. Tämä on Välimeren piiri 600-700-luvulla ennen ajanlaskun alkua, ja eri väreillä näkyy enemmänkin valtiosta ei ole kyse, vaan on siellä kaksi valtiota, Egyptin kohdalla tämä Ptolemaiosten valtakunta, ja sitten vasemmalla punainen on niin kuin näitä foinikialaisia siirtokuntia, käytännössä Karthago siellä johossa. Tämä on se pirstaleinen tilanne, mutta kun katsoo tuota Kreikan aluetta, niin siinä näkyy Kreikan sydänalue, joka on nykyinen Peloponnessoksen niemimaa, Kreetan pohjoispuoliset alueet, Turkin tai Vähän-Aasian, niin nyky-Turkin läntiset rannikkoseudut, Bosporinsalmen alue, se on se kreikkalaisen niin kuin kulttuurin sydänalue. Ja nämä kreikkalaiset saa vaikutteita sieltä idän suunnalta. Yksi merkittävimmistä, mutta ei ainoa, niin kuin mainitun matematiikan ja tähtitieteen ohella, on kirjoitusjärjestelmä, joka on foinikialaisten kehittämä. Tämä foinikialainen kirjoitusjärjestelmä, se on itse asiassa ensimmäinen tämmöinen kehittynyt foneettinen kirjoitusjärjestelmä, eli se, että meillä on niin kuin selkeästi kirja ja ääne, ja sillä tavalla niin kuin aikaisempiin järjestelmiin nähdään valtavan paljon helpompi, ja tämä foinikialainen kirjoitusjärjestelmä, kun se lähtee leviämään kunnolla, niin se lyö niin kuin melkein kaikkialla itsensä läpi. Ja itse asiassa, jos me tätä päivää ruvetaan katsomaan, niin tämä Euraasian länsipää, täällä se tulee niin kuin Kreikan kautta ja sitten latinalaisen roomalaisen kirjoitusjärjestelmän kautta, mutta siis varhaisin latinalaisen kirjoitusjärjestelmän pohjana ollut kirjoitus on etruskin kirjoitusjärjestelmä, joka on lähes identtinen sen aikakauden kreikkalaisen ja roomalaisen kanssa. Mutta kreikkalaiset siis välittää tuon etruskien kirjoitusjärjestelmän tänne länteen, mutta tämä etruskien kirjoitusjärjestelmässä tätä päivää katsotaan, se on latinalaisen, kreikkalaisen ja kyrillisten kirjoitusjärjestelmien taustalla. Se on Intian niemimaan nämä hindi ja sen lähisukulaiskielet, mitä siellä on hyvin paljon muuttuneena. Se on arabialainen kirjoitusjärjestelmä, sama homma, se tulee sieltä nykyisen Jordanian Syyria-akselin kautta, nabatealaisten kautta, hebrea myöskin, ja todennäköisesti myöskin näitä Keski-Aasian vanhoja kirjoitusjärjestelmiä. Se foinikialaisten neronleimaus on niin kuin huikea niihin aikaisempiin nähdä, että se niin kuin pyyhkäisee ne muut kirjoitusjärjestelmät aika nopeasti sitä tieltänsä, mutta kaikkialla ne rupeaa niin kuin varioitumaan, ja jos niin kuin ruvetaan katsoa, niin eihän tämän päivän hebrea, arabia, hindi, niin läntiset kirjoitusjärjestelmät, eihän niillä kauheasti ole tekemistä toistensa kanssa. Mutta tämä kreikkalaisen vaikutuksen, se yksi perussyy, miksi se kreikkalainen vaikutus lähtee sitten tässä vaiheessa leviämään myöskin samaan aikaan, kun se ottaa sieltä muilta sivilisaatioilta vaikutteita. 100 vuotta myöhemmin persialaiset vallottaa tuon Turkin puoleisen alueen ja siivun niin kuin Euroopan puolelta, se yhdistää. Mutta ne kreikkalaiset sitten, kun ne perustaa näitä omia siirtokuntiaan, mitkä tässä kartalla näkyy sinisellä, niin tämä levittää sitten laajoille alueille sen kreikkalaisen vaikutuksen. Ja kun kreikkalaiset on huomattavasti kehittyneempiä kuin suurin osa Välimeren piirin kansoista, niin se esimerkiksi Italian niemimaan kreikkalaisten myötä sinne alkaa leviämään nämä vaikutteet. Etruskit ensimmäisenä omaksuu kreikkalaisen kirjoitusjärjestelmän, etruskerta latinalaisille kansoille, latinalaisten sitten nousee roomalaiset. Tuon Välimeren pohjoispuolisessa maailmassa nimenomaan kreikkalaiset oli johtavassa asemassa, mutta sitten kun mennään tuonne eteläpuolelle katsoa, niin nämä foinikialaistaustaiset, karthagolaiset ja muut Pohjois-Afrikan sitten foinikialaistaustaiset
mitä vielä tuossa vaiheessa oli itsenäisiä tai puoli-itsenäisiä valtioita, niin siellä sellaista dramaattista vaikutusta ei ole. Mutta korkeakulttuuri niin kuin todenteolla leviää tämän Välimeren piirissä kreikkalaisten siirtokuntien kautta. Kreikkalaiset itse tuossa vaiheessa jo aikaisemmin omaksuu muualta sitä materiaalia ja nämä jutut leviää. Kirjoitusjärjestelmä yhtenä suurista, mutta ei todellakaan niin kuin ainoa. No, sitten se seuraava tämmöinen niin kuin maantieteellinen vaihe on tuossa sitten näkyy tämä makedonialaisten valtakunta, Aleksanterin suuren valtakunta kaikkein suurimmillaan, joka tuo sitten sen läntisen korkeakulttuurin niin kuin tuonne idän piiriin. Aleksanterin suurellahan oli tällainen visio idän ja lännen sivilisaatioiden yhdistämisestä. Hän meni naimisiin bakterialaisen liiniprinsessan kanssa, Roxanan kanssa, jota ei tämän päivän maailma oikein pysty ymmärtämään, että miksi näin tapahtui, että hän ei nainut jotain Persian kuningaskunnan merkittävää jäsentä tai jotain muuta, mutta bakterialaisen, toki siihen pitää muistaa, että Baktrian valloituksessa Aleksanterin suurella meni enemmän aikaa kuin Persian valtakunnan valloittamisessa ja noissa muissa reissuissa, niin se voi kytkeytyä tällaiseen, mitä emme sitten tarkalleen ottaen tunne, mutta tämä tuo sitten tämän kreikkalaisen sivilisaation tuonne idän suunnalle, ja tuon kartan koillislaitamilla nykyisen Afganistanin koillisosissa hyvin lähellä Kiinan rajaa, siellä on se Kaukasin siirtokunta, mikä sinne suuntaan perustetaan, en muista Aleksandria, jotain sekin, ja sitten tuonne nykyisen Pakistanin suunnalle sitten myöskin perustetaan Kaukasin sillä suuntaan oleva kreikkalais-makedonian siirtokunta. Mutta tämä tuo itä ja länttä yhteen, joka tuo vaikutteita suuntaan ja toiseen. Ja tämä on yksi niistä yhteyksistä, mitkä avaa sitten niin kuin Eurooppaa sinne idän suunnalle, ja yksi niistä syistä, mitkä minkä ansiosta nämä klassiset sivilisaatiot, kulttuurit toimii sitten niin kuin välittäjinä myöskin myöhemmille. Pian tämän jälkeen sieltä Egyptin suunnalta tuon Punaisen meren kautta aletaan purjehtimaan Intian niemimaalle, joka sitten kytkee tämän Intian valtameren pohjoisosien niin kuin merireitit yhteen Välimeren sivilisaatioiden kanssa. Se on, jos uskomme aikalaisia tai suurin piirtein aikalaislähteitä, niin haaksirikkoutuneen intialaisen kauppalaivan pelastunut miehistön jäsen opettaa kreikkalaisille sen, että miten tuossa Intian valtamerellä purjehitaan. Ymmärretään se, että siellä on monsuunituulet ja vallitsevat tuulet ja miten niiden kanssa pitää pelata. Mutta makedonialaisten ansiosta sitten tämä kreikkalaiset kontaktit laajenee tuonne idän suuntaan. Kolmas sitten tässä näin on tämä Rooman valtakunta, joka nappasee koko sen Välimeren piirin. Tämä on vuodelta 117, vähän semmoinen epäreilukin välähdys, mutta se on useimmiten karttana esitetään, kun halutaan osoittaa, että miten mahtava se Rooma oli, koska hetken aikaa Rooma hallitsee melkein koko Mesopotamian aluetta ja sinne Eufrat ja Tigris joen suistoalueelle saakka sitten, eli hetken aikaa on päässyt sinne Persianlahdellekin myös. Mutta Rooman valtakunta sitten niin kuin koko vanhempien sivilisaatioiden sen kulttuuriperinnön, ja siinä sitten syntyy tämä tällainen kreikkalais-roomalainen kulttuuri. Roomahan hellenisoituu vuosisatojen saatossa niin kuin aika lailla. Se silloin, kun Rooma nousee 200-luvulla ennen ajanlaskun alkua todenteella suurvallaksi, ja vähän myöhemmin sitten tekee ensimmäiset merkittävät valloitukset idän kreikkalaisilla alueilla, niin siellä vähän Rooman konservatiivinen yläluokka huolestuu niistä kreikkalaisvaikutuksista, mutta hyvin nopeasti siitä tulee se, että roomalaisen, joka on sivistynyt, koulutettu ja niin edelleen, hän on niin kuin Philhelleni, kreikkalaisen kulttuurin rakastaja, koko joukko keisareita on tällaisia, ja siitä tulee niin kuin tätä osa roomalaista tämmöistä sivistyskanonia tai traditiota, miksi sitä halutaankaan sanoa. Ja kun me katsotaan sitä maailmaa sitten tuossa vuosisadan tai ajanlaskun alun tuntumassa,
niin toi olisi niin kuin semmoinen approksimaatio poliittisesta kartasta. Rooma lännessä, välissä tuossa harmaalla toi Parthian valtakunta, 2 puskurivaltiota, siinä pohjoisempi on Armenia, eteläisempää en muista, se on se on siinä Eufrat ja Tigrisjokien välimaastossa, tämmöinen niin kuin klassinen puskurivyöhyke 2 suurvallan välillä vähennämässä sodan riskiä. Ja sitten taas sitten Kiina on tuolla idässä, eli 3 suurvaltaa ja niiden välissä olevat puskurivyöhykkeet käytännössä niin kuin pyyhkäisee tuon Euraasian mantereen läpi. Ja tämä osaltaan taas sitten niin kuin on sitä selitteistä kulttuurivaihdosta, mutta valitettavasti meillä ei ole niin kuin semmoista historiatieteellistä tietoa kauheasti siitä tämän Keski-Aasian, Itä-akselin ja niin kuin lännen välillä siitä. Se on sellainen, missä varmasti tulevaisuudessa tullaan tietämään paljon enemmän, koska Kiinassa on edelleenkin tekstejä, joita ei ole vielä käännetty niin kuin modernille kielille, vanhoja niin kuin tekstejä, jotka tietää, että osa on näiden kiinalaisten arkistojen niin kuin myöhempiä kopioita. Afganistanista on 2000-luvulla löydetty tällaisia niin kuin koko joukko kirjoituksia, siis satoja tekstejä, jotka on kreikkalaisilla aakkosilla kirjoitettua baktrian kieltä, ja nämä varmasti tulee tuomaan sitten kaikenlaista mielenkiintoista, kunhan niitä päästään sitten tutkimaan, ja sitten nuo Keski-Aasian kuviot eriksensä, siellä on tuo niin kuin nykyinen Xinjiangin alue, tämä uiguurialue, niin siellä on esimerkiksi Khotanin kaupunki, ja tämän Khotanin kieltä osaa nykymaailmassa niin kuin muutama 100 ihmistä jollakin tavalla, ja kourallinen niin kuin hyvin, ja niitä tekstejä kumminkin on olemassa, niin se on aikamoinen aarreaitta, mutta me voimme vain todeta tässä, että niitä vaikutteita kulkee idän ja lännen välillä, ihmisiä, kauppatavaraa ja muuta. Ja tosiaan niin kuin se antiikin maailma, vaikka tietysti viestivälineet olivat mitä olivat ja kulkuyhteydet vaarallisia ja hitaita, mutta se oli kuitenkin verkottunut sieltä Kiinasta aina sitten tuonne Rooman valtakuntaan saakka. Ja viimeisenä karttana sitten tämä niin kuin kauppareittiverkosto, mistä vähän tuossa mainihinkin, eli kun se tämä suurvaltojen ympärille oleva suhteellisen niin kuin stabiili järjestelmä syntyy, kun ne kreikkalaiset on sinne itään päässeet, kun Kiinan ja Rooman välillä syntyy se tietoisuus, että siellä toisessa päässä mannerta on niin kuin suurvalta. Molemmista kiinalaisista ja roomalaisista lähteistä tiedetään, että ne on ollut tietoisia, niin se kaupankäynti alkaa vilkastumaan. Ja tämä on se silkkitie, mikä jatkaa olemassaoloansa sitten siihen saakka, kunnes sitten löytöretket ja parantuva purjehdusteknologia syrjäyttää sitten tuon maakaupan niin Euraasian mantereen tämmöisessä kaukokaupassa. Mutta sitten hypätään tänne lännemmäksi vielä sitten, ja kun ruvetaan katsoa, että mitä sieltä antiikin maailmasta niin kuin periytyy, niin yksi sellainen suuri jakolinja eurooppalaisen kulttuurin kehityksessä on se, että kun Rooman valtakunta jaetaan vuonna 395, 80 vuotta myöhemmin Länsi-Rooma ei siitä sitten olekaan, mutta tämä on se ensimmäinen tämmöinen, niin kun ruvetaan katsoa, että mitä sieltä antiikin maailmasta on sitten myöhemmille välittynyt, niin tämä on yksi niistä isoista jutuista. Länteen tulee se latinalainen, katolilaisiksi kehittyvä maailma, itään ortodoksinen, kreikkalainen, kreikankielinen maailma, idästä sitten, kun lähdetään tekemään lähetystyötä slaavialueille, niin siellähän sitten otetaan nämä kyrilliset aakkoset, Kyrillikus-nimisen munkin mukaan, joka nämä kehitti slaavilaisilla alueilla käyttöön, ja lännessä taas sitten leviää tämä läntinen kirjoitusjärjestelmä, lainasanoineen ja muineen siellä sitten, jota sitten täydennetään molemmilla suunnilla sitten kirjaimilla, mitä tarvitaan tai katsotaan tarvittavan näiden kielten niin kuin kehittymisessä ja kehityksessä. Sitten tämä on se yksi iso jakolinja. Toinen sitten, mikä niin kuin selittää sitten tämän antiikin kulttuurin resilienssiä todella paljon, oikeastaan se, että mikä se status niin sille kulttuurille annettiin. Tuossa totesin ohimennen sen, että kun nämä germaanit niin nousi johtoasemaan tuolla läntisessä maailmassa,
gootit ja vandaalit ja kumppanit olivat hyvinkin merkittävässä asemassa. Valtakunnat oli olennaisilta osin germaaneja, niin siellä oli tämä tietoisuus siitä roomalaista sivilisaatiosta ja siitä, että se on niin kuin ikään kuin parempi. Se esimerkiksi lakijärjestelmä, mikä niin kuin alkaa Länsi-Eurooppaan syntymään, niin se on sekoitus tämmöistä germaanista tapatraditiota, sitten roomalaista lainsäädäntöä ja toki siihen sitten tulee ne kristillisetkin vaikutteet. Toisaalta sitten idässä siellä ei tule sellaista niin kuin raskasta katkosta. Bysanttihan pysyy pystyssä, kärsii 600-700-luvulla aika pahasti niin kuin arabeja vastaan sodissa, mutta Bysantti on vielä toiselle vuosituhannelle suurvalta. Eli lännessä niin kuin katolinen kirkko tai siinä vaiheessa vielä niin kuin kehittyvä katolinen kirkko ja nämä germaanit ylläpitää sitä klassista traditiota tai mitä sieltä osataan ja halutaan ylläpitää. Idässä ei sellaista katkosta tule. Lännessä myöskin sitten, kun se ikään kuin se Rooman aika nähdään semmoisena kukoistusaikana ja tämmöisenä kultakautena, se nyt on kreikkalainen ilmaisu, mutta niin kuin nähdään semmoisena niin kuin menneisyyden loistona, niin lännessä nähdään niin kuin koko joukko tämmöisiä niin kuin renesansseja tai paluita sinne. Kertaus on opintojen äiti, ja niin kuin, tämä on iso seikka siinä. Jos se olisi niin kuin katkennut sillä niin kuin näin, että siihen ei niin kuin palattaisi, niin nehän olisi niin kuin hävinnyt ja sulautunut. Et jos me otetaan niin kuin Lähi-idästä esimerkki, niin jos me mennään sinne niin kuin Lähi-idästä Iranin eli Persian länsipuoliselle alueelle, niin siellä siitä niin kuin muinaisesta Egyptistä tai Mesopotamiasta, Assyriasta, Babylonista, niiden sivilisaatiosta ei tule sellaista, että niihin niin kuin palataan ja niillä niin kuin, niitä pidetään esikuvallisina tai halutaan oikeuttaa jotain valtaa. Se, miksi niin kuin Persia pysyy hengissä, miksi tämä läntinen kreikkalais-roomalainen traditio pysyy hengissä, niihin niin kuin palataan. Iranin historiassa 2500 vuotta on palattu sinne Akemenideihin ja esi-islamilaisiin hallitsijoihin, kulttuuriin ja muuhun, ja siellä on niin kuin koko monta kierrosta nähty sitä elpymää, parisataa vuotta arabivalloituksen jälkeen ensimmäisen kerran. Ja sitten jos me hypätään sinne niin Länsi-Eurooppaan, siellä on ensimmäisenä tämmöinen karolinginen renesanssi, Kaarle Suuren siis nimen mukaan nimetty, niin nämä Karolingin hallitsijathan torjuivat siellä Etelä-Ranskassa tämän arabivalloituksen ja pysäyttivät siellä islamin etenemisen, niin nämä palaa niin kuin siihen. Arkkitehtuurissa ja taiteessa pyritään jäljittelemään niin kuin Roomaa. Siinä vaiheessa on kulunut jo kauan siitä, että ne kirjastot ja muut on niin kuin rappeutuneet, lukutaito on hävinnyt suurelta osin, mutta luostareissa on säilynyt. Kaarle Suuri ja hänen seuraajansa rahoittaa sitä, että kopioidaan niitä tekstejä, säilytetään niitä vanhoja, kootaan niitä kokoelmia, mistä niitä löytyykään. 700-luvun ihan lopulta, nyt puhun potaska, 800-luvulta meillä on niin kuin käsikirjoituksia, niin 800-luvulla kopioituja käsikirjoituksia, joiden myöhempien kopioiden kautta me tiedetään siitä, että nämä tyypit, jotka on kopioinut näitä tekstejä, ne ei ole osannut kreikkaa. Että niin ne on vain semmoista niin piirtojäljitystä ollut. Latinaa osattiin kyllä, latinan kieltä ruvetaan niin elvyttämään ja niin edelleen. Ja tämä karolininen renesanssi, jossa ruvetaan ihan suoraan ottaa antiikin maailmasta ja ennen kaikkea siitä myöhäisantiikin kristillisestä arkkitehtuurista vaikutuksia, niin tämä niin kuin pistää sen kehityksen, jossa lähtee tämä läntinen kirkkoarkkitehtuuri kehittymään sinne niin kuin omaan suuntaansa, mutta se malli tulee sieltä roomalaisesta maailmasta ja, ja sitten myöhäisantiikin ylipäätään tällaisesta niin kuin monumentaaliarkkitehtuurista. Ja tämä on niin kuin ensimmäinen kerta, kun sinne palataan. Koitetaan säilyttää, koitetaan elvyttää ja tulkitaan uudelleen. Ja näissä on tietysti aina sitten se, että niin kuin ainahan se jokainen aikakausi ei arvioi itse, että mitä se haluaa niin kuin säilyttää ja mikä on merkittävää. Eihän meidän taaskaan tarvitse niin kuin Kajaanista poistua ja toisen maailmansodan jälkeisenä aikana voidaan nähdä se, että miten täällä on sellaista, jos katsotaan vanhoja kuvia ja nyt kysyttäisiin kajaanilaiset, että olisiko nämä ja nämä talot vaikka pitänyt säilyttää.
niin sitten kyllä niin kuin sanottu, että kyllä, että miksi ihmeessä nämä on niin kuin hajotettu. Ja samalla tavalla siis jokainen kulttuuri, sivilisaatio aina säilyttää sen säilyttämisen arvoiseksi katotun ja arvottaa sen sitten. Tästä sitten heti tulee sitten vähemmän tunnettu tämä niin Otto-nimisten keisareiden aikakaudelta vähän saksalais-roomalainen keisarikunta, ihan sama homma, mutta silloin ruvetaan niin kuin kiinnostumaan niistä tieteistä. Aristoteles on kova sana, Aristoteleesta tulee niin kuin osa tämmöistä läntistä kaanonia. Hänhän oli niin kuin tyyppi, joka oli niin kuin oikeastaan voisi sanoa, että kirjoitti ihan melkein kaikesta mahdollisesta mahdottomaan luonnontieteestä runousoppiin, niin kuin yhteiskuntatieteestä alkaen siihen, että häneltä on niin kuin maailman ensimmäinen psykologinen teos peri Psyche sielusta kirjoitettuna. Hän oli poikkeuksellinen hahmo ja hänen tekstejään on säilynytkin niin todella paljon. Niin Aristoteleesta tulee niin kuin osa tämmöistä sivistyksellistä kaanonia tuossa vaiheessa. Ja aletaan perustamaan kirjastoja ja laajentamaan niitä. Ja sitten se malli tulee sieltä niin kuin antiikin maailmasta. Se korkein tiede on niin kuin antiikin ajan tieteitä. Vähän karrikoi ja sitten kun tullaan uudelle ajalle, niin sitä keskiajan tiedemaailmaa ja muutahan on niin kuin vähän kritisoitu, että kun se näkökulma oli tavallaan se, että kaikki se tieto, mitä on olemassa, niin on jo siellä. Se on Raamatussa, se on Aristoteleen teksteissä, se on näiden merkittävien kirjoittajien teksteissä, että se on sellaista sisäänpäin tuijottavaa ja niin kuin ei uudistu. Se on sillä aika höpsää siinä mielessä, että tavallaan se alkuvaihe on nimenomaan sen uuden oppimista sen vanhan pohjalta kyllä. Mutta että tämä on sitten sellainen taas se malli haetaan siitä, että mikä on sellaisen antiikin sivilisaatiossa, mutta tässä vaiheessa kun ollaan 900-1000-luvuilla, niin sehän on jotain ihan muuta, se on niin kuin tulkintaa siitä, mitä ne niin kuin sivilisaatiot oli, mitä modernia historiatieteitä ja muuta vastaavaa ei ole olemassakaan, niin se tietysti koko ajan askel askeleelta, vaikka niin kuin tekstit säilyy ja niin näin, niin ne tulkinnat ja muut alkaa elämään omaa elämässä. Mutta sitten tulee renessanssiaika, kirjallisuuden näkökulmasta voidaan sanoa, että se alkaa jo niin kuin 1300-luvulla, 1400-luku on jo sitten sitä niin kuin renessanssia kunnolla, 1500-luvulla vielä jatkuu, mutta se on tämä murros sitten keski- ja uuden ajan välillä. Ja silloin, niin kun kuvataiteet kehittyy voimakkaasti, maalaustaide, kuvanveisto, arkkitehtuuri, teknologinen osaaminen niin kuin rakentamisen puolella niin kuin kehittyy ja saa sellaisen tason, että enää ne antiikin jutut ei näytä niin kuin mahdottomille. Keskiajan ihmiset uskovat, että Pantheonin, joka on siis 100-luvun lopulla ajalluskoalun jälkeen rakennettu kaikkien jumalten temppeli, nykyään kirkko, ja siellä on maailman suurin raudottamattomasta betonista tehty kupoli, joka on hivenen suurempi kooltaan kuin Pietarin kirkon tai Iisakin kirkon kupolit, että se on, enkelit on tuonut sen taivaasta. Mutta renessanssiajalla myöhäiskeskeltä alkaa niin kuin se teknologinen taso ja tekninen taso, kuvanveistosta, arkkitehtuuriin ja niin edelleen, olla sillä tasolla, että pystytään niin kuin enenevässä määrin niin kuin hakemaan sieltä mallia niistä. Toinen iso juttu on sitten se, että 1400-1500-luvut on myöskin niin kuin Rooman kaupungissa, kun paavit alkaa rakentamaan toden teolla sitten sitä Roomaa uusiksi, siellä kaivetaan, alkaa löytymään niin kuin löytöjä, niin kuin, mitkä niin kuin ihan uutta juttua sieltä, siis Rooma 1400-luvun alussahan on niin kuin muurien sisällä on lähinnä tyhjää täynnä, niin kuin, mutta sitä aletaan uudelleen rakentamaan, löytöjä tulee valtavasti ja niitä ruvetaan niin kuin jäljittelemään ja sitten niiden hengessä sitten kehittämään myöskin uutta ja niin kuin se estetiikka omaksutaan sieltä tai se oikeastaan kuvitelma siitä, eli tuosta renessanssista tuonne 1700-luvulle, niin sieltä tulee tämä niin kuin mielikuva siitä, että antiikin rakennukset, patsaat, hohtavaa marmoria ja niin edelleen. Nämä jutut tulee, ei tiedetty, että ne oli pääsääntöisesti maalattuja ja niin edelleen. Ja sitten se kieli niin kuin kehitetään uudelleen jäljitellen. Sitten näitä antiikin parhaimpina piettyjä kirjoittajia, Seneca esimerkiksi, tai tällaisena asiaproosan näkökulmasta, niin kuin Julius Caesarin Gallian sota, joka oli aikanaan niin kuin roomalaisessakin kirjallisuudessa mullistavaa niin kuin semmoinen niin kuin hyvin modernia tekstiä. Ne oli käytännössä niin kuin oma aikakautensa Twitter-homma, että hän sieltä rintamalta kirjoitteli tiiviitä kirjeitä, ne lähetettiin Roomaan ja sitten asiamiehet hoiti sen, että
jutut kuullaan sellaisena kuin Caesar halusi, kun hän kävi laitonta sotaa, mutta että nämä tietyt niin kuin latinalaisen kirjallisuuden kulta- ja hopeakauden kirjailijat ja kirjoittajat ja puhujat, heidän tekstit niin kuin nostetaan sillä niin tämmöiseen merkittävään asemaan, ja latinankielinen kirjallisuus tekee todenteolla palvelun. Se latinahan oli pysynyt niin kuin kirkon hallintokielenä, laajalle alueelle levinnyt katolinen kirkko, monikielinen Eurooppa, niin se oli itsessään selvää, että se latina jatkuu siinä sitten, ja tietysti sitten kun yliopistolaitos syntyi, niin yliopistolaitoksen kielihan on latina keskiajalta alkaen luonnollisestikin, ja niin kuin näin, mutta sitä viedään niin kuin pidemmälle ja pidemmälle. Toisaalta sitten tuo renessanssi on myöskin semmoinen, että se aletaan niin kuin myöskin niin kuin hyväksymään ja kiinnostumaan aiheesta, mitkä ei siihen kristityn niin kuin oppiin ja kanonin kuulu. Epikuroolainen filosofia, joka oli tämmöinen lähes antiteistinen, materialistinen filosofia, niin epikuroolaisia tekstejä ensimmäiset niin kuin niistä kiinnostutaan, tai epikurolaisuudesta esimerkiksi. Ja sitten se läntisen alueen kehityksellä hyvin olennainen juttu, että renessanssiajalla ja vähän sen myöhemmin sen jälkeen, niin Kreikka opitaan uudelleen lukemaan. 1450-luvulla Mehmet vallottaja, Ottomanin sulttaani vallottaa Konstantinopolin jo sitä ennen, mutta sen jälkeen varsinkin länteen virtaa kreikkalaisia tekstejä, jotka on osa niin kuin lännessä tuntemattomia teoksia, mutta myöskin porukkaa, jotka osaa kreikkaa. Hebreasta myöskin kiinnostuttaa uuden ajan tullessa, onhan se niin kuin, vanhan testamentin alkuperäinen kieli, ja nämä antiikin sivistysihanteet alkaa lyödä itsensä kunnolla läpi. Et yliopiston maailmassahan se antiikin pohjallehan se rakentui suuri osa siitä, ja nämä niin vapaat tieteet tai vapaat taiteet oli se perusta siellä, mutta renessanssiajalla ne niin antiikin sivistysihanteet alkaa lyödä sitten läpi tämän niin kuin akateemisen maailman ulkopuolella. Ja se välittyy sitten siihen, että mitä se niin kuin koulutus on ja mitä katsotaan, että sen koulutuksen kuuluu. Ja sitten taas 1700-1800-luvut uusklassisismi, missä lähdetään ihan suoraan, niin kuin ruvetaan niin kuin esimerkiksi, puhutaan kirjallisuudesta, niin 1600-luvulta alkaen sitten ruvetaan kirjoittamaan niin kuin nykykirjoja, mutta jäljitellen tyyliltään ja ilmaisutavaltaan niin näitä klassisia teoksia. 1700-1800-luvulla sitten kuvataiteisiin, arkkitehtuuri ja muuhun tulee. 1700-luvulla Pompeji löydetään, tai on se vähän aikaisemmin niin kuin arveltu, missä se on, mutta ne kaivaukset alkaa. Ja se niin kuin levittää sitten sen roomalaisen suurvalta-ajan, Pompeijihan tuhoutuu ensimmäisellä vuosisadalla sen visuaalisen kulttuurin ihan uudella tavalla joka hemmetin paikkaan. Pompeijista löytyy seinämaalauksia, sieltä löytyy muutakin maalaustaidetta, mitä ei ole käytännössä muuta kuin väritahroina säilynyt siihen mennessä. Ne on ihan yksittäisiä paikkoja, missä on ollut tuota ennen mahdollisuus niitä nähdä. No, Rooman kaupungista on sellaisia löytynyt maan alla säilyneitä, mutta se niin kuin läväyttää sen läntisen maailmaan, ja nämä 1700-1800-luvun jutut on sellaisia, että niin kuin uusklassismista tulee niin kuin arkkitehtuurissakin ihan se semmoinen kaupunki niin kuin kuvassa näkyvä juttu, jonka mukaan niin kuin mennään renessanssi, ja tuonne 1800-luvulle ne vyöryttää sen sitten niin kuin ihan joka paikkaa Euroopassa. Ja toki edelleenkin taas sitä niin kuin tulkintaa siitä ja ihanteellisuutta, mutta 1800-luvulle kun tullaan sitten siinä, niin nämä on sitten myöskin sellaista, että nämä alkaa siihen kansankoulutukseen niin kuin heijastumaan. Että jos se ensimmäisessä aallossa ihan varhaisesti se on jotain munkkeja ja papistoa, koulutettua yläluokkaa, yliopiston väkeä, renessanssissa jo alkaa olla niin kuin tämmöistä kaupunkien porvaristoa ja muuta. 1700-luvun kirjapainotaito on siihen mennessä romahduttanut kirjojen homman, porvaristo omaksuu sen niin kuin korkeakulttuurin sieltä, mitä pidetään niin kuin korkeakulttuurina. 1800-luvulla ruvetaan kansaa sivistämään, niin nämä niin kuin leviää ihan joka paikka. Ja tämä on se, että miksi nämä on niin kuin säilynyt, on se, että sitä on koko ajan tulkittu uudelleen, elvytetty ja kehitetty uudelleen. Ja tällä se on niin kuin pidetty hengissä. Ei sillä, että se olisi niin kuin ollut se startti siellä ja sitten sillä vauhdilla on menty, vaan jokainen aikakausi
läntisessä kulttuurissa niin kuin koko ajan aina niin kuin säilyttänyt sitä vanhaa ja löytänyt sitten niitä omia juttujansa siitä. No tuossa se kirjoitusjärjestelmä niin kuin mainihin, mutta tämän kanssahan sitten kulkee tietysti nämä kielet. Tuossa on kartta nykyisistä romaanisista kielistä ja niiden alueista ja nimenomaan murteet huomioiden. Nämä 3 suurta, mitkä aina muistetaan nykykielistä, on siis Italia, Ranska ja Espanja, mutta näissä unohtuu sitten se, että kaikki 3 aluettahan pitää sisällään sitten pienempiä romaanisia kieliä, jossa siis jollain Sisilialla, Venetolla, Italiassa ja Katalaanilla, Espanjan suunnalla niin kuin miljoonia puhujia. Ja sitten se 4., mikä aina on melkein unohtuu, että Romania, vaikka maan nimikin tarkoittaa roomalaisten maata, niin Romaniahan on romaaninen kieli ja siihen sitten se Moldovan alueen murre sitten omanansa. Ja muut kielet sitten puolestaan ottaneet todella laajan lainasanaston. Ääriesimerkki ehkä romaanisesta lainasanastosta on nykyinen englannin kieli, joka on ottanut vanhimmat lainasanat sieltä myöhäisantiikki, varhaiskeskiaika-ajalta. Sitten tulee normannin valloitus ja ranskan kielen kautta, sitten yliopistonlaitos, korkeakoululaitos ja muut. Tämän päivän käyttöenglannin sanastostahan huomattava osa, siis nyt en prosentteja uskalla, mutta mielestäni yli puolet on niin kuin romaanista alkuperää, vaikka se pohja siellä on germaaninen, mikä osin selittää sen, että miksi englannin ääntämysjärjestelmä on niin järjetön ja miksi sillä on kielioppi semmoinen pirstaleinen, niin se on osittain tämä kielivaikutus. Mutta sitten tämä lainasanasto, niin kuin mikä tulee joka paikkaan näistä, usein kytkeytyy kristinuskoon tai tieteisiin. Ja tietysti nykyisessä maailmassa sitten biologia, lääketiede, juridiikka on tällaisia, missä niin kuin konkreettisesti se latina on edelleenkin mukana. Jos me katsotaan suomen kieltä, niin meillähän niin kuin se varhaisin kristillinen sanasto tulee niin kuin kirkkoslaavin kautta, mutta kreikasta, niin kuin raamattu, kreikan sanasta grammata, kirjoitus esimerkiksi. Ja nämähän sitten eurooppalainen maailmanvalta löytöretkien jälkeen ja teollisen vallankumouksen myötä levittää sitten nämä kielet, isommat kielet hyvinkin laajalle, Espanja, Ranska, Englanti, toki sitten Englanti ei romaanisesti. Mutta tässä niin kuin osaltaan se, että kun klassinen kulttuuri ui osaksi sitä sivistysihannetta ja koulutusta, niin se muokkaa sitten myöskin näitä muita kieliä, mitä puhutaan. Toisaalta sitten myöskin että populaarikulttuurihomma, mikä on tällainen sivuaskellus, että niitä tarinoita niin kuin kerrotaan uusiksi. Et kuvataiteissahan aletaan renessanssiajalla, kun kuvataide niin kuin ei enää niin äärimmäisen kristillistä pelkästään ole, renessanssiajalla aletaan niitä mytologisia aiheita käsittelemään. Mutta sitten kun ruvetaan katsoa tuommoista, mitä voi niin kuin viihteenä pitää, niin Shakespeare, hän otti monia aiheita nimenomaan antiikin maailmasta koko joukon, tai sitten kun ruvetaan tätä nykyaikaa katsoa, niin koko ajan ilmestyy niin kuin jotakin elokuvia, sarjoja, missä sitä niin kuin antiikin maailmaa tulkittaa. Osa, niin kuin tuossa näkyvä tuo Rooma-sarja, mitä voi suositella, siinä on hyvin vahvastikin niin kuin asiantuntijuus mukana, vaikka toki siinä sitten välillä niin kuin valitaan aina ne sopivimmat ja sellaiset lähteet, mitkä kertoo parhaan tarinan, mutta suurin piirtein mennään kuitenkin jonkun lähteen mukaan, mutta sitten osa on sepitelmä. Ja tämäkin on sitä, niin kuin kertoo sen kulttuurisen vaikutuksen syvyydestä, että niitä tarinoita ja muita kirjallisuudessa, mikä 1600-luvulta mainitsin sen, näkyy se, että niin kuin kirjoitetaan niin kuin uusia juttuja, mutta se antiikin mallien mukaan. Tai sitten jopa kirjoitetaan 1600-1700-luvulla tällaisia niin kuin ikään kuin kirjoittamattomia tarinoita antiikin mytologioista. Että kirjoitetaan niin kuin antiikin mytologia, mutta se on täysin sepitelmä, niin kuin joku nykyaikana jotain sarjoja esimerkiksi tai elokuvia, joissa voi sanoa, että se inspiraatio sieltä tulee, mutta sillä ei sinänsä sen enempää tekemistä historian kanssa. Ja tämä on yksi, missä se on näkynyt ja näkyy tänäkin päivänä, että semmoisessa niin kuin viihteeksi kutsuttavassa kulttuurissa myöskin sieltä haetaan ne. No, miksi sinä tyhjä? Mutta sitten näihin muihin vaikutuksiin, no sitten tämä julianinen kalenteri,
Rooman alkuperäinen kalenterihan ei ollut kauhean hyvä, tai sanotaan, että aurinkovuoteen nähdään tarkka. Ja Julius Caesar määräsi sitten teetettäväksi uuden kalenterin. Kreikkalaisesta maailmastahan se malli tietysti haettiin, koska kreikkalaiset kyllä tunsivat tarkemman kalenterin. Ja sieltä tuli sitten kalenteri, joka oli nyt 1500 vuotta käytössä. Mutta nämä roomalaisen kalenterin jäänteethän näkyy tänä päivänä niin kuin suurimmassa osassa eurooppalaisia kieliä, niin ne kalenterikuukaudethan tulee roomalaisesta kalenterista. Itse en heittämällä tiedä muuta kuin Suomea ja Kroatia, jossa on niin kotoperäiset nimet kuukausille, mutta siellähän on keisarillinen roomalainen kalenteri on se pohja siellä. Siksi siellä on englannin heinäkuu, July, Juliusten suvusta tulee Augustus kunnianarvoisa, joka oli keisarin arvonimi. Ja sitten tietysti niin tämä, että Decemberhän tarkoittaa 10 kuukautta. Eli jossain vaiheessa, nyt en ulkoa muista, milloin roomalaiset lisäsi sinne sitten 2 kuukautta lisää. Ja se roomalainen käytäntö oli nimenomaan Januksen kuukauden ensimmäisenä päivänä aloittaa uusi vuosi. Ja tämä oli niin pakanallinen juttu, että tämä kiellettiin tuossa 567. Ja Paavi Gregorius, joka teki sitten tämän uuden kalenteriuudistuksen, hommasi oman aikakautensa parasta osaamista siihen, että nyt pistetään niin kuin tarkemmaksi se kalenteri, hän sitten palauttaa kalenterin niin kuin alkuperäiselle paikalle, koska Gregorius oli näitä paaveja, jotka nimenomaan harrasti tätä antiikin kulttuuria, keräili esineistöä, yksi näistä Rooman kaupungin jälleenrakenteista ja niin edelleen. No monethan tämän päivän juhlallisuuksista ja muista, tätä lista olisi vielä pitempikin, eri alueilla vielä omaansa, niin nämä on antiikin juhlia, mitkä on niin kuin kristillistetty. Lupercalia oli tämmöinen hyvin primitiivinen roomalainen kulttijuhla, johon liittyi uhrijuhlia. Sitä vietettiin 13-15 päivä helmikuuta ja oli hyvin suosittu. Niin siitä tehtiin pyhimys Pyhä Valentinuksen päivä, josta on tullut meille sitten tämä ystävänpäivä sitten näihin päiviin. Tai sitten tämä niin kuin, Jeesuksen syntymäpäivän päättäminen. Tämähän oli päätös. Niin kuin, itse asiassa alkukirkon piirissä siitä oli niin kuin kiistaa, että milloin Jeesus on syntynyt, ja alkukirkon piirissähän monet oli sitä mieltä, että ei mitään tämmöisen niin kuin vapahtajan syntymäpäivää ei pidä juhlia, koska se nimenomaan assosioituu näihin pakanallisiin traditioihin. Mutta siinä vaiheessa, kun sitten kristinuskosta ensin tulee sallittu uskonto, sitten valtiouskonto ja sitten ainoa sallittu uskonto, niin sitä ruvetaan myös systemaattisesti roomalaistamaan. Ja sitten nämä jotkut traditiot on niin vahvoja, että ne sitten niin kuin otetaan haltuun. Tämä 25. joulukuuta, joka roomalaisessa uskomusjärjestelmässä oli niin kuin vuoden pimein päivä, kreikkalaiset kyllä tiesivät toisin ja oppineet roomalaisetkin, mutta se oli niin kuin tämän perinteinen käsitys, niin se oli voittamattoman auringon Sol Invictuksen päivä. Solistahan hetken aikaa myös oli semmoista niin kuin värinää, että tuleeko siitä se monoteistisen kultin pääjumaluus. Se ei siihen suuntaan kuitenkaan lähtenyt erinäistä syystä johtuen, mutta myöskin tämän itäisen Mitran, eli idäisen Meerin, saratkustralaisista tämmöisistä jumaluuksista, yksi tai tämmöistä alijumaluuksista, niin yksi hänen syntymäpäivässä oli myöskin egyptiläisen Isis-jumalattaren syntymäpäivä, ja Isis hän oli myöskin tämmöinen jumalatar, joka kävi kuolemassa ja heräsi sitten henkiä ja lupasi myöskin kannattajille ja ikuisen elämän. Mutta tämä oli myöskin roomalaisen juhlaviikon Saturnalian aikaan. Saturnalia oli alun alkaen alle viikon mittainen pätkä, mutta se piteni siinä keisariajoilla. Saturnuksen maanviljely- ja sadonkorjun jumalan kunniaksi järjestetty. Ja tämä oli niin iso juttu siinä, että niin kuin tämä kristillistettiin. Se otettiin niin kuin poliittis-uskonnollisista syistä haltuun, ja siihen sitten lämpästiin se Jeesuksen syntymäpäivä, vaikka se niin kuin tiedettiin, että se ei silloin ole ollut. Mutta kun se oli voittamattoman auringon päivä ja se oli vuosisatoja ollut niin kuin valtiollisen ja yksityisen kulttielämän niin kuin näitä käännekohtia, niin se oli niin kuin helppo napata sieltä. Ja monet tämmöiset jutut, mitä me mielletään, niin
kristittyyn kulttuurin kuuluviksi, ne kuitenkin se pohja tulee sieltä pohjoisemmaksi kun mennään, niin tämä oli myöskin täysin yhteensopiva sitten niin kuin keskisen Euroopan kanssa, eli niin kuin näillä niin kuin Germanin alueella tämä vuoden pimein aika myöskin oli tämmöinen niin käännekohta, jätetään se pimeys taakse. Kelteillä oli myöskin muistaakseni näillä main juhla, tämä tästä en mene valalle, mutta että tämä oli niin kuin hyvin yhteensopiva siihen, koska näissä vanhemmissa uskomusjärjestelmissä nimenomaan näillä auringonkiertoon perustuvilla päivämäärillä tai olettamilla niistä oli hyvin keskeinen rooli. Ja niin kuin tämä meidän kalenteri tänä päivänäkin on niin kuin läpeensä niin antiikin maailmaa, kreikkalais-roomalainen, mutta toki 7-päiväinen viikko esimerkiksi on sitten vanhempaa perua. Taas niitä Lähi-idän juttuja, mitkä meille on niin suodattu. Mikä on mainittukin jo useampaan otteeseen, niin tämä kristinuskohan on nimenomaan semmoinen hyvä esimerkki, äärimmäinen esimerkki tällaisesta niin kuin antiikin piirissä, antiikin korkeakulttuurien piirissä muhineesta ilmiöstä, jossa tulee ihan määrittävä tekijä sitten sille keskiajalle. Keskiaikahan yksi niistä perusjutuista on nimenomaan, että se on niin kuin kristillinen aikakausi. Niin kristinusko alun alkaen, niin se on yksi monista näitä Lähi-idän profeettauskonnoista. Siis Jeesus ei ollut ensimmäinen eikä todellakaan viimeinen. Niitä oli pitkin Lähi-itää, mutta se kristinusko lähti leviämään juutalaisten keskuudessa, ja kun juutalaiset oli toisaalta, heitä oli karkotettu sieltä Juudean alueelta, ja heillä oli omat yhteisönsä pitkin Rooman valtakuntaa, toisaalta he olivat myös kauppiaita usein, jotka hyödynsi tätä verkostoa, niin tämä kristinusko levisi nimenomaan, se ei siellä Lähi-idässä niin kauheasti lähtenyt aluksi leviämään, pikkusen siellä nykyisen Syyrian alueella ja sitten Kaukasuksen suuntaan kyllä, mutta että nimenomaan tämän Rooman piirissä se levittäytyi, ja se siinä vaiheessa, kun se alkoi leviämään näiden juutalaisyhteisöjen ulkopuolelle, niin se alkoi myöskin aika vauhdikkaasti roomalaistumaan. Ja kun pyhät kirjat sitten ja tekstit kirjoitetaan, niin kielenä ovat sitten kreikka ja latina, eivät hebreaa ja aramea, jotka olisivat monella tavalla voineet olla loogisempia, mutta tietysti muistetaan, että Paavalin kirjeethän on huomattava osa ja hänen tekstinsä tietysti oli kreikan kielisiä. Mutta tämä Raamattu kanonisoidaan antiikin maailmassa, mitä siihen niin kuin kuuluu, ja kun siitä tulee sitten se valtion uskonto, niin se alkaa uskonnon ja valtion tämmöinen käsikädessä käveleminen. Toki ortodoksisessa maailmassahan tämä menee niin kuin huomattavastikin jyrkemmin. Sitten siellä tämä niin kuin keisarin läheinen suhde kirkkoon niin on huomattavasti tiiviimpi. Lännessä taas, kun se valtio pirstoutuu, niin se Rooman piispa, josta sitten tulee paavi, niin hänellä ei ole sellaista niin kuin valtiollista asemaa. Se katolinen kirkko on vähän niin kuin valtioiden yläpuolella, kaikkien valtioiden alueella toimiva tällainen entiteetti, mutta tämä paavi tänä päivänä, katsotaan sitä, kun me nähdään paavi, hänen niin kuin asuunsahan se koko kokonaisuus on niin kuin täynnä tällaista niin kuin antiikin maailmasta periytyvää symboliikkaa. Päähinen hän näyttää ihan Mitran ylipopin päähineeltä, esimerkiksi Pontifex Maximus, ylimmäinen sillanrakentaja, oli pakanallisessa Roomassa Jupiterin papin arvonimi, ja Julius Caesarin jälkeen hän oli diktaattorina, hänestä tuli Pontifex Maximus, niin siitä tuli sitten, hän ei ollut ensimmäinen keisari, mutta häntä seuranneesta Octavianuksesta, keisari Augustuksesta, hän otti sen itsellensä, ja se oli niin kuin keisarin arvonimistä yksi, tämä Jupiterin ylimmäisen papin arvonimi, joka sitten on nyt paavin arvonimi tänäkin päivänä. Ja kun tämä kristinusko alkoi sitten olla niin kuin salonkikelpoista ja valtauskonto ja lopulta ainoa sallittu uskonto, niin sen piti tehdä niin kuin sinun kaupat tämän vanhan kulttuurin kanssa. Ja siinä 400-500-luvuillahan tämä kristitty filosofia niin kuin nimenomaan syntyy, ja se on sekoitus uutta ja sekoitus sitten niin kuin
tätä antiikin ajan pakanallista filosofiaa, mutta sieltä sitten otetaan tietysti ne, mitkä itselle sopii. Ja keskiajalla tämä kirkko ja sitten näiden niin sanottujen renessanssien mukana myöskin valtio sitten levittää tätä koko ajan toisintaa sitä kulttuuria. No antiikin sitten on myöskin sellaisia ilmiöitä sitten, että niin kuin sanoin tuossa, että yksi syy siihen, miksi niin kuin asiat säilyy, että niitä toistetaan ja pidetään säilyttämisen arvoisena, mutta on sitten joitakin juttuja, jotka on sillä, että ne niin kuin häviää unohduksiin pitkäksi aikaa, ja sitten ne niin kuin löydetään ja ruvetaan oikeuttamaan. Ja yksi on tällainen aatehistorian näkökulmasta hyvinkin tärkeä, tämä antiikin maailman tasavaltalaisuus ja demokratia. Siis jos me antiikin maailman näkökulmasta katsotaan, niin kuin demokraattiset valtiot on Ateenaa vaille semmoinen niin kuin valtiohistoriassa aika lailla niin kuin sivumaininta. Ateena tieteiden, filosofian kaupunkina ja tovin aikaa niin suurvaltana, se on demokraattinen semmoinen niin kuin poikkeus. Aristoteles ei esimerkiksi pitänyt demokratiaa hyvänä hallintamuotona, mutta sitten kun aletaan niin kun ajamaan tällaisia kansanvaltaisia järjestelmiä, niin sitä oikeutusta haetaan sieltä antiikin maailmasta, vaikka siis se demokratia oli siellä tämmöinen lyhyt välähdys merkittävimmän kreikkalaisen kaupungin historiassa, sen niin kuin mahtavimpana aikana. Ja toisaalta sitten tämä roomalainen tasavaltalaisuus, jossa on tämmöisen niin kuin autoritäärisyyden vastaisuus, niin kuin usein hyvin tämmöinen romantisoitukin ajatus siitä, niin kuin mitenkä nämä Rooman tasavaltalaiset esitti, kun Julius Caesar murhattiin, niin hehän esittivät itsensä tämmöisen tasavallan puolustajina ja pyrkimyksenä palauttaa tämä niin kuin yhdenvertaisten kansalaisten tasavalta, vaikka nyt oikeasti siinä nyt kyse oli vallanhimoisten miesten kamppailusta, ja todennäköisesti jonkinmoinen autokratia olisi sitten loppujen lopuksi syntynyt, kuka tahansa siellä muut niin kuin olisikin voittanut, mutta kun Brutus ja kumppanit niin murhasivat keesarin, niin he nimenomaan esiintyvät tämmöisenä vapauttajina ja tasavallan puolustajina. Tuossa on kaksi Brutuksen lyöttämää kolikkoa, toisessa on tämän maaliskuun iduksen leimat, jossa on sitten kaksi tikaria tämän salamurhan symbolina ja sitten tällainen matkamiehen villahattu tai villamyssy, joka niin kuin symboloi siis vapautta. Ja toisessa kolikossa sitten Brutus kulkee siinä näiden liktorien kanssa, jotka oli näitä, senaattoreilla oli oikeus tämmöisiä vartijoiden pitämiseen, heillä oli tämmöiset vitsakimput, fasces, josta tulee fasismisana, niin mukanansa, ja heillä oli oikeus käyttää tuomionvaltaa, niin hän esiintyi tämmöisenä niin kuin tasavaltalaisena hallitsijana siinä, ja libertas, vapauden jumalatar, siinä tai vapauden inkarnaatio, vapauden jumalatar siinä sitten. Ja nämä niin kuin on sellaisia juttuja, että joku tasavaltalaisuus, demokratia, niin ei nämä ole niin kuin, elää siellä mitään vuosisadasta toiseen yhtään missään. Mutta sitten kun tulee renessanssi, siinä vaiheessa on niin kuin kehittynyt näitä kaupunkivaltioita, jotka on feodaalijärjestelmän ulkopuolella myös Pohjois-Euroopassa. Ne on sellaisia juttuja, kun se alkaa nämä ideaalit taas uudelleen elämään, kun ne löytää sen yleisön, joka haluaa näitä kuulla. Ja näähän niin kuin lyö sitten myöhemmin läpi, ja tämän päivän maailmassa joku yhdysvaltalaisessa kulttuurissa on tosi vahvasti tämä roomalaisen tasavaltalaisuuden ideaalit. Että se jopa semmoinen vähän vainoharhaisuuteen menevä niin kuin tyrannian vastustaminen ja tyrannian näkeminen jopa vähän semmoisissa paikoissa, missä sitä nyt ei olekaan, ja tämä tällainen riippumattomuus ja muut. No se ei ole ihme sinänsä, kun taustan ottaen, ja kun 1700-luvulla Yhdysvallat niin itsenäistyy, perustuslaki laaditaan valistusajan filosofia hengessä, joka nojaa sitten niin kuin osaltansa sitten tähän tällaiseen traditioon, joka on niin kuin löydetty sitten taas uudelleen pitkän tauon jälkeen. No sitten tietysti sitten suuri filosofia, joka tarkoittaa viisauden rakastamista. Ja tässä on Rafaelin maalaus Ateenan koulu, jossa on sitten näitä antiikin ajan filosofeja maalattuna koko joukko. Täysin anakronistinen viritelmä, siis siellä on vuosisatojen ajalta filosofia merkkihenkilöitä, tai siis meneeköhän melkein, taitaa mennä noin 1000 vuotta
täyteen. Hypatia aleksandrialainen ainoana naisena siellä on 400-luvun jälkeen ajanlaskualue ja taitaa siellä olla 600-luvultakin jotain. Mutta filosofia, tämä on niin kuin itse olen siis filosofian opettaja myöskin, se on historian ohella se itselleni läheisin juttu, niin tämä filosofia on monella tavalla semmoinen käänteentekevä juttu. Tämä mielipide ei ole ihan filosofian historian ammattilaisten piirissä täysin jakamaton, mutta se on yksi näistä perusnäkemystä. Mikä se kreikkalaisen filosofian kuningasajatus oli se, että näistä varhaisista niin sanotusta luonnonfilosofeista alkaen, luonnonfilosofista alkaen, tämä ajatus siitä, että ihminen voi tehdä havaintoja ja tehdä kokeita, ymmärtää ja selittää maailmaa, joka toimii luonnonlakien mukaan. Tämä oli Demokritos, oli ensimmäinen niin kuin merkittävistä tai yksi ensimmäistä luonnonfilosofeista, jotka tämän muotoili. Jokunen 100 vuotta myöhemmin sitten Epikuros lisäsi siihen havainnon, joka myös tänä päivänä tiedämme, että se pitää paikkansa, että kaikki luonnonlait ei ole sellaista, että A:sta seuraa B, vaan ne on luonteelta tämmöisiä todennäköisyysperusteisia. Jotkut asiat on todennäköisempiä kuin toiset. Epikurolaiset myös tarvitti sen sitten siihen, että tällä tavalla niin kuin voidaan jättää tilaa niin kuin vapaalle tahdolle. Mutta tämä kreikkalainen filosofia, se on tieteiden niin kuin perusta. Ja siitä filosofiasta lähtee niin kuin eroamaan antiikin maailmassa ja omille teillensä niin kuin ero filosofia-alalta sieltä nyt vaikka niin kuin matematiikka esimerkiksi. Mutta tämä on niin kuin jatkunut tähän päivään saakka. Viimeinen suuri tiede, joka on irrottautunut siinä parisadan vuoden prosessin aikana filosofian kainalosta, on psykologia. Psykologian juuret on ihan suoraan filosofiassa, Aristoteleen peripsyche, niin sitä pidetään ensimmäisenä filosofian tekstinä. Ja tämä on jatkunut tähän päivään saakka. Tämä kreikkalainen ajatus niin kuin siitä, niin kuin miten ihminen voi hankkia sitä tietoa, niin tämähän on niin kuin modernin tieteellisen maailmankuvan niin kuin lähtö. Havainnot, kokeet, teoriat, todellisuus toimii jotenkin lainalaisuuksien mukaan. Ei ole yliluonnollista, oli näiden materialistien näkemys. On asioita, niin kuin Demokritos ja Epikuros, minkä takia sitten eivät olleet kristittyjen niin kuin hyvässä huudossa, varsinkaan Epikuros, että ei ole mitään olemassa mitään yliluonnollista. On ainoastaan asioita, joita ihminen ei ymmärrä tai osaa selittää. Ja niin kuin tänä päivänä, kun ruvetaan katsoa niin kuin nykyisiä tieteitä, niin kaikillahan tieteillä on se oma filosofinen traditio. Tieteen filosofiaksi kutsutaan siellä, missä niin kuin ollaan ikään kuin älyllisesti rehellisiä sille. Muissa sitten puhutaan niin kuin tieteellisestä metodologiasta ja tutkimusmenetelmistä ja muista, koska ne joutuu vastaamaan niihin samoihin kysymyksiin, mitä kreikkalaiset pyörittävät. Mitä se tieto on? Miten me voidaan niin kuin verifioida tieto, että tämä on totta eikä vain joku niin kuin uskomus? Miten me sitä hankitaan ja niin edelleen. Nämä on niin kuin tieteen ja filosofian kysymyksiä, mitä kreikkalaiset alkoivat pohtimaan 3000 vuotta sitten, joka jatkuu tänäkin päivänä. Kaikilla tieteillä on se oma filosofinen traditionsa. No, tämä filosofia sen ympärille sitten alkaa kehittymään sitten niin kuin, koulutusjärjestelmä, kreikkalainen maailma, roomalainen maailma. Kreikkalainen ero siitä, että Kreikassa on julkisia kouluja, mitä Rooman maailmassa ei ole. Mutta tämä kreikkalainen sivistys, ihan että siinä aikaisemmin sanoin parikin kertaa sen, että se, niin kuin aletaan toisin tästä sivistysihannetta ja se leviää laajemmalle ja laajemmalle yhteiskunnissa, niin koulujärjestelmästä tulee tässä olennainen juttu. Ateenassa oli 3 julkista koulua, tai tunnettua siis julkista koulua. Platonin akademeia, Platon osti tontin akademian lehdon läheltä ja sen pisti koulun pystyyn ja sitäpä se alkoi lähtemään. Lykeion Aristoteleen Platonin oppilaankoulu ja Kynosarges, josta tulee kyynikkosana. No, kyynikot voidaan tässä niin kuin unohtaa. Toki tämä kyyninen traditio elää filosofiassa ja asenteessa edelleenkin, mutta että tästä tämä kreikkalainen sivistysihanne niin kuin toisintuu tänä päivänä. Siis ajatus siitä, että koulutuksen ja tämmöisen, että siellä se kreikkalainen sydän oli niin kuin filosofia, asiat, mitä me voitaisiin pitää niin kuin luonnontieteinä, hyveitten tämmöinen niin kuin hyveellisyyden opettaminen, retoriikka, puhetaito, kauneuskäsitykset, urheilu, runous, musiikki. Nämä niin kuin katsottiin kuuluvan siihen tämmöisen niin kuin sivistyksen oppimäärään.
Ja kun tätä sitten niin kun katsotaan, että siinä on se vuosituhat, milloin sitä etsitään, löydetään ja tulkitaan uudelleen ja uudelleen. Roomalaiset jo alkoi nähdä, että sivistyneen ihmisen pitää osata nämä jutut, vaikka ne kreikkalaiset asiat ei niin kuin roomalaisia olekaan, keskiajan yliopistot ja niin edelleen. Niin me huomataan se, että tämä sivistysihanne on ihan samankaltainen kuin mikä tämän päivän maailmassa. Suomessa se äärimmäinen esimerkki, meillä ei voi vapaita taiteita yliopistossa opiskella, mutta otetaan suomalaisen niin lukion, niin siellä on liikuntaa. Platonhan oli siis painija itse ja harkitsi ammattipainijan uraa. Niin kun, siellä on liikunta, siellä on kuvataiteet, siellä on musiikki. Ja kyllähän sitä meidän koulujärjestelmä pyrkii kasvattamaan ihmistä hyvätapaisia ja kunnollisia. Itsestäänselvänä, että pitää olla se oman äidinkielen osaaminen, tietty luonnontieteellinen sivistys, tietty humanistinen sivistys. Ne on ihan sama kattaus kuin mikä oli se kreikkalais-roomalainen sivistysihanne. Se, mitä ruvetaan sitten renessanssiajan myötä, se alkaa leviämään laajempiin yhteiskuntaluokkiin. Ja siinä on se 1800-luvun ajatus, mikä toki ei vähän aikaisemmin oli jo joissain paikoissa, mutta 1800-luvun alkaa toteuttaa, pitää olla semmoinen koulutus kaikilla. Siis suomalainen kansakouluhan on hyvin varhainen koulutuksen historiassa tämmöisestä, että lähdetään siihen, että ruvetaan kouluttaa kaikki. Niin tätä kun ruvetaan sitten tekemään, niin tässä on se kreikkalais-roomalainen malli, minkä mukaan sitä ruvetaan hoitamaan sitä hommaa. Meillä tosiaan yliopiston maailma, kun kehittyy pikkusen eri raiteilla, niin meillä ei niitä vapaita tieteitä, taiteita, sitä traditiota on liberal arts, niin kuin englanninkielisessä maailmassa, sitä ei ole yliopistossa tänä päivänä enää oikeastaan nähtävissä, mutta että lukio on semmoinen välähys, semmoista kreikkalais-roomalaista sivistysihannetta, ihan samoilla perusteluilla kuin mitä se on. Ja tietysti kulttuurimaailma ja sivistynyt maailmahan hyvin usein taas toisintaan sitten sitä traditiota haluamallaan tavalla, ja meillä sellainen pikkuvälähys on tämä ylioppilaslakki, siellähän on Apollonin symbolit, seppele ja lyyrä, kreikkalaisilla roomalaisilla sama jumalus, sieltä löytyy runouden, musiikin, tieteen jumala. Ylioppilastutkintolautakunnan symboli Athene, tämän Ateenan kaupungin suojelusjumalatar, mutta joka myöskin kytkeytyy sitten siihen viisauteen ja niin edelleen. Tuossa on sitten vanha koulutodistus, Suomen klassillinen lyseo, siis tämä klassillinenhan nimenomaan näissä se on se ääneen sanottu kytkös siihen klassiseen sivistykseen. Vuosi 1918 ja siitä kun rupeaa katsomaan, sieltä löytyy latinat ja muut sisällöt. Siis tämä on sitä klassisen kulttuurin toisintamista, mitä näihin päiviin se malli haettiin ja haetaan siellä. Tänä päivänä tätä ei sillä ääneen sanota, se on pikkusen ei niin trendikästä, vaikka sitten jos ruvetaan katsoa, että me on siirrytty samankaltaiseen aikakauteen kuin ensimmäisen ja toisen vuosisadan roomalaiset. Meillä ei ole semmoista yhtenäiskulttuuria ja uskontoa kertomassa, että miten pitäisi elää, niin silloin roomalaisilla stoalainen filosofia, mikä melkeinpä oli tuommoinen jopa valtiouskontomainen, niin tänä päivän maailmassahan nämä antiikin filosofiset teokset, niitä käännetään edelleenkin, myydään. Torkin loistava Seneca-käännös elämän lyhyydestä oli yksi myydyimmistä tietokirjoista julkaisuvuonnaan ja niin edelleen. Nämä Suomenkin tapauksessa ne käännetään, vaikka meillä on hyvin pieni kieli, niin käännetään edelleenkin näitä klassikkoteoksia uudelleen ja uudelleen. Aristoteleen Nikomakkosen etiikka, mitä voi suositella jokaiselle ihmiselle luettavaksi kerran elämässä. Se on saanut 2000-luvulla uuden käännöksen. Torkin käännökset niin kreikasta kuin latinasta on ihan loistavia. Ja nämä tulee. Nykyihminen lukee Senecaa ihan yhtä tuoreena, mutta omasta perspektiivistään, kun ne roomalaiset vajat 2000 vuotta myöhemmin. Ne ei vanhentunut yhtään. Ja
Vaikka sitten esimerkiksi kun latiina ylioppilaskirjoituksissa on sellaista katoavaa kansanperinnettä, että niin kuin siinä aikana kun mä olen ollut Kajaanissa lukio-opettanut 15 vuotta, niin siinä aikana meillä on yhdesti tai kahdesti toteutunut niin tuo latiinan kurssi Kajaanin lukiolla, että katoavaa kansanperinnettähän se on ollut, mutta tietyllä tavalla taas niin kuin renesanssia. Ja sitten kun me ruvetaan katsoa niin kuin ympärille, niin sitä sellaista niin kuin symboliikkaahan on joka paikassa niin kuin nähtävissä, kun rupeaa tarkasti katsomaan. Asklepioksen sauva toi käärme tuommoisen kepin ympärillä, niin sehän on tämmöinen niin kuin yleinen para-apteekkien niin kuin symboli. Apteekki sanana tulee meille latinan kautta, mutta se on kreikkaa, alue alkaa tarkoittaa varastoa. Mutta tämä niin kuin käärme ja tämä sauva-symboli, Asklepioksen sauva, niin tämä on elänyt. Se on hyvin mielenkiintoista. Tätä ei niin kuin tarkalleen ottaen tiedä, että mistä tämä käärmehomma niin kuin tulee. Siitä on erilaisia teorioita, mutta tämä näkyy sitten tuolla idempänäkin. Että jos mennään niin kuin Persiaan, niin vielä sinne kreikkalaisessa parannuksen Jumalan temppeleissä oli käärmeitä. Ja ne kytkettiin tähän niin kuin parantumiseen ja parantamiseen. Sitä se on niin kuin hävinnyt, että miksi tämä juttu niin kuin näin on. Mutta mennään tuonne itään, mennään Persiaan. Nyky-persiaksi sairas on bimar. Bi on etupääte, mikä tarkoittaa niin kuin jotain ilman, mar, ilman käärmettä. Jos olet sairas, olet ilman käärmettä. Ja tätä ei niin kuin tiedä, mistä se on, mutta tämä on läntisen Euraasian alueella. Tämä käärme ja parannus menee käsikädessä, ja tuossa Apteekkariliiton symbolissa, sieltähän löytyy se Asklepioksen käärme. Sauva on johonkin hävinnyt siitä sitten matkan varrella, mutta tämä käärmesymboli niin on siellä edennyt. Ja kun arkkitehtuuria ruvetaan miettimään, niin Kajaanihan on tämmöinen niin kuin ripoteltu sinne tänne näitä Noppitietona, niin Asklepioksen tytärhän oli tämä hygienia. Kyllä. Kyllä, pitää paikkansa ja niin kytkös oli muistaakseni myös Apolloninkin jotakin kautta. Mutta joo, totta. Ja sieltä on sitten siinä vaiheessa, kun moderni hygienia alkaa kehittymään ja 1800-luvulla ruvetaan nykymielessä puhumaan hygieniasta, niin se napataan käsittääkseni jostain Jumalattaren nimestä. En ole ihan varma, mutta mielikuvani on, että se niin kuin hygienia ennen niin kuin 1800-lukua ei tarkoita sitä, mitä se nyt tarkoittaa, ja se on saanut nykymerkityksen nimenomaan tämän kautta. Mutta Kajaanistahan löytyy näitä näin, niin tämäkin olisi, no enemmän tämä on renesanssi, että tässä nyt näkyy se niin kuin välittäjien kautta välittämistä. Jos kysyttäisiin, mistä nämä niin kuin vaikutteet tulee, niin onhan tämä ihan ilmeinen niin kuin klassinen rakennus, mutta siinä on se renesanssi, italialainen renesanssi välittäjänä, ja toki italialaisen renesanssi ja Kajaanin välillä sitten koko joukko mutkia matkassa. Tai sitten esimerkiksi, sitten, jos katsotaan tätä Kajaanin kaupunkia, jos me napattaisiin tuommoinen Augustuksen ajan roomalainen ja heitettäisiin tuonne ja Kajaanin kaupungin keskustaan, niin se olisi aika varma siitä, että tämä olisi roomalainen sotilaskolonia. Tämä 2 pääakselia, siinä 1 tai 2 aukeata, hallintorakennukset ja temppelit sen varrella. Tämä on roomalaisen sotilaskolonian malli. Ja tämä on taas niitä juttuja, mikä niin kuin toistetaan. Tämä roomalainen kaupunkisuunnittelu. Kreikkalaiset oli melko anarkistisia, vaikka osa kreikkalaiskaupungista perustettiin kunnolla, ja ne oli sitten niin kuin hyvin säännönmukaisia, mutta roomalaiset teki tästä näin. Maat niin kuin jaetaan osasiin. Nämä sotilaskolonioiden aikaiset niin kuin peltorajamerkit ja muita on edelleenkin nähtävissä, varsinkin tuon Etelä-Ranskan alueelta löytyy sellaista paljon, niin kuin ilmakuvista näkyy tämä roomalaisten systeemi. Kajaani on ihan tämän sotilaskolonian pohjalle tai sen mallin mukaisesti. 2 pääakselia, hallintorakennukset, temppelit. Ainoa semmoinen kauneusvirhe, mikä tässä on, että okei, kirkko on pikkusen väärällä paikalla ja sitten hautuumaa on kaupungin alueella. Ennen kristittyjä aikakautta pakanalliset roomalaiset ei olisi ikinä kaupungin muurien sisälle hautoja laittaneet, koska tämä haudoista oli yhteys sitten tuonne niin kuin, Manalaan tai tuon puoleiseen, miksi sitä halutaankaan kuttua, ja ne oli niin kuin rituaalisesti epäpuhtaita ja potentiaalisesti vaarallisia paikkoja, niin ei koskaan sitten kaupunkien muurien sisällä. Mutta Kajaani, koko muu joukko näitä asemakautta. Tai Kajaanin kirkko. Siinä on roomalaisen basilikan pohja sisältä nähtävistä. Ulkoahan se on sellainen niin kuin sillisalaatti
hyvin hauska. Itse pidän Kajaanin kirkosta paljon, mutta siis se on täynnä yksityiskohtia, jotka niin kuin on hyvin erikoisia. Että siellä on tuommoinen renessanssitorni ja sitten on niin kuin uskotiikkaa ja kaikenlaista. Jotkut puritaanit voisivat pitää sitä ihan kamalana, mutta minusta se on hauska semmoinen. Mutta sisällä se on roomalainen niin kuin basilikan malli. Samalla tavalla niin kuin basilika, niillä oli monta toki käyttötarkoitusta, mutta tyypillisesti hallintorakennuksia. Tuossa on nykyään melkein kokonaan raunioitunut Maxentiuksen basilika, aivan valtava, ne on Rooman keskustassa osa nähtävissä siinä, mutta sieltä löytyy, missä on kirkosta löytyy se Jeesus-alttari, maalaus joskus patsasta, mitä onkaan, niin siellä on keisarin patsas siellä sitten päässä, ja tämä niin perusrakenne siinä. Basilikat, osalla saattoi olla uskonnollisia tehtäviä, osa oli niin kuin julkisia rakennuksia eri toiminnoilla, mutta tämä basilika-arkkitehtuuri vastaavasti sitten islamilaisessa maailmassa se on Sassanidien Persian hallintorakennusten mallin mukaisesti moskeijat lähtee kehittymään. Mutta olisiko nyt kysymyksiä? Kysyttävä, kommenttia. Joo. Aika pieni kysymys, kun sä puhuit siitä Jeesuksen syntymästä, niin milloin hän syntyi? Joo, nyt täytyy sanoa, että mä en ulkoa muista, mutta mielikuvaani on, että syksy. Ja siihen on näitä varhaiskristillisiä lähteitä, jotka sinne suuntaan viittaa. Ja sitten sitä on niin kuin semmoinen, mitä toki nyt pitää muistaa, että Jeesuksen henkilöhahmoon liittyvä historiallisuus ja muut on niin kuin, siellä on aika paljon niin kuin kysymysmerkkejä. Mutta siellä on tämä Betlehemin tähti, joka on niin kuin valoilmiönä rekisteröity aika laajasti. Että jos me hyväksytään ajatus siitä, että Jeesuksena tunnettu ihminen on syntynyt silloin, niin siitä on saatu yksi niin kuin kiintopiste. Muistelen, että sen alkukirkon piirissä se uskomus oli syksylle jonnekin, ja sitten siellä oli hyvin vahva tendenssi siihen, että tämmöisten niin kuin merkkihenkilön syntymäpäivää ei pitäisi viettää, koska se on pakanallinen. Keisariperheeseen, kun syntyi joku, juhlittiin. Merkittävien keisareiden syntymäpäiviä ja muita. Pakanan jumalien syntymäpäivien vietettiin. Se assosioitui hyvin vahvasti tämä syntymäpäivien viettäminen niin kuin pakanallisen kulttiin tai kultteihin. Mutta mielestäni se oli syksyllä, mutta tämä on nyt tosi rohkea heitto, että en muista niin. Joo. No, se jatkuu vielä, kun nämä vanhemmat oli menossa Betlehemiä liittyy tämä verollepano ja tuo kuvaitten laskenta. Miten pitkällä ajalla tämmöinen ajateltiin tapahtua? Joo, siis se Augustuksen niin väestönlaskenta on niin kuin todellinen tapahtuma. Ja niin kuin Augustus, kun hän niin kuin pisti Rooman valtakunnan niin kuin sille keisariuralle ja hallitsi niin pitkään, että siinä vaiheessa kun Augustus kuoli, niin kuin juuri kenelläkään ei ollut muistikuvia sitä tasavallan Roomasta. Ja tämä niin kuin dynastia, mikä siitä sitten jatkui pikkumutkien kautta, mutta jatkui vuoteen 69 saakka, eli keisari Neron kuolemaan saakka, niin se Augustus pisti sen perustansa liikkeelle ja niin kuin hän toimeenpani sen tämän väestönlaskennan niin kuin veroteknisistä ja muista syistä. Ja se on niin kuin todellinen tapahtuma. Ja sitten on niin kuin roomalaisia mainintoja, joissa niin kuin puhutaan porukasta, jotka niin kuin uskoo johonkin Jeesukseen. Nyt en sitä sanaa muuta ja muista, että tämä menee niin kuin hutelikkoon, mutta ne on niin kuin selvästi myöhemmin. Mutta se Augustuksen verohomma on niin kuin todellinen ja sillä saadaan taas joku niin kuin kiintopiste, mutta kun puhutaan valtaista valtakunnasta ja niin kuin pitkästä aikavälistä, niin muistaakseni se oli niin kuin useampien vuosien operaatio, milloin se niin kuin tehtiin ja saatiin niin kuin pakettiin. Mutta harmillisesti siitä ei ole semmoista niin kuin kunnon säilynyttä dataa. Ne on hyvin mielenkiintoisia. Jospa joskus jostain Egyptistä
kuivaneena löytyy joku papyruskaaro, missä olisi niin kuin jotain laveammin. Egyptistä on itse asiassa säilynyt niin kuin väestökirjanpito niin muuta sitten. Mutta se on todellinen tapahtuma ja se on yksi myöskin kiintopiste sinne. Mitä sitten muuta? Alussa jo puhuttiin siitä, että nyt ollaan auditoriossa, että kreikkalaisille tunnistaisi tämän huoneen selvästi, mutta nyt tosiaan, en tiedä, ajattelinko itse, että se jo sananakin se on jo antiikin aikana. Joo, sehän on latinalainen sana, mutta niin kuin auditorio-sana, se on niin kuin myöhemmin otettu käyttöön. Ja nämähän on aivan valtavasti, niin onko se semmoistakin säännönmukaisuutta, että mistä ne kaikki lainasta tahtoo löytyä, onko ne sitten lääketiedettä ja lakitervejä ja kuinka tahansa tietenkin suomenkielisen käy valtavasti. On, ja sitten kun monet sanat on, sitten tulee niin kuin monen mutkan kautta, niin kuin Raamattu tulee kirkkoslaavin kautta esimerkiksi. Tämä on hyvin tyypillinen, että ne niin kuin lähtee leviämään ja sitten välittyy ja saattaa korruptoitua hyvinkin paljon siinä sitten matkan varrella. Ja sitten niin kuin joku juridiikka, niin kuin eläinten ja kasvien lajimääritykset, lääketiede, niin siellähän se täsmällisyys, että kun se latinankielinen termi on tämä, että se on jotain tarkkaa, niin se välittää sen informaation sitten, että vaikka se niin kuin eri kielten välillä kääntäminen ei ole niin yksinkertaista, kun se voisi kuvitella, että sanat ei tarkoita samaa tai joku sairauksia ei ymmärretä samalla tavalla, niin sitten jos siellä on tämmöinen niin kuin yhteinen juttu, niin sitä käytetään. Mutta nämäkin on vähän sellainen niin kuin väistyviä juttuja. Itse sanoisin, että valitettavasti, mutta aika sekkutaakin niin. Olisiko sitten vielä? Joo. Eikä siinä sitten kiitoksia mielenkiinnosta. Joo, mä palautan tuosta tuo läsnäololistan vielä.